Nyt. Ei tarvitse piirtää kuin yksi ympyrä ja muuta. Media! Oletko sä kunnossa? No! No! Terä! Kävi tulee kiinni! Se on todella hyvältä. Mikä se riikkuu hidastaa? Mikä se kummivenet? Hei. Hei, en tiedä kun aloittaa. Mä testaan vaan toimistaa. Hei, Juni! Zoomaa se. Voit sä nyt Zoomaa se. Kyllä. Koittaa nyt. Se on ehkä paras. Käy. Ota saunasta. Lukiolaisten saunaillessa oli meneillään juuri tulleen tutkimustuloksen mukaan Lopen lukiolaiset ja etenkin abiturientit ei ota uudestaan. Tämä näkyy erityisesti alkoholin. Tämä näkyy erityisesti. Tämä näkyy erityisesti alkoholin kulutuksen kasvuna, seurahuoneen jonojen Hei, Joni! Tämä näkyy erityisesti alkoholin kulutuksen kasvuna, seurahuoneiden jonojen pidentymisenä ja poliisien töiden lisääntymisenä. Tämä näkyy erityisesti alkoholin kulutuksen kasvuna, seurahuoneen jonojen lisääntymisenä ja poliisien töiden lisääntymisenä. Miten voi 2 kertaa lisääntymisenä? Myös tupakoivien oppilaiden määrä on kasvanut. Päihteiden käyttö näkyy Erityisesti siinä tupakoivien ihmisten käytössä. Ja vielä piristykseksi loppukevennys. Vitu keksi! Lukiolaisten saunaillassa oli meneillään lukiomme toisen vuosikurssin puolesta varsinainen soidinmeno. Ei nyt, mä sanoin sen. Lukiolaisten saunaillassa oli meneillään lukiolaisten toisen vuosikurssin toimesta varsinaiset soidinmenot. Jaahas, sitten tuli ajatuskatka. Lukiolaisten saunaillassa oli meneillään Joo. Vittu, opettaja. No vittu. Voi vittu. Eikö sitä voi koko sanaa rikkoa? Et sä vois. Perjantaina 13. päivä Viikin Marjala kannattaa. Perjantaina 13. päivä helmikuuta kannattaa olla varuillaan sillä tiedossa on Kalle Ankko. Perjantaina 13. helmikuuta Viikinlain Marjalla kannattaa olla varuillaan sillä tiedossa on navakkaa viinanhuuruista. Vittu! Vittuun pitää ottaa siinä vaiheessa nuoli kättä! Perjantaina 13. päivä helmikuuta kannattaa olla Viikinlain Marjalla varuillaan sillä tiedossa on viinan hajusta tuulta sekä kosteita öitä. Aamulla on hieman vielä sumuista, mutta päivän mittaan perjantaina 13. päivä helmikuuta kannattaa Viikin Marjalalla olla varuillaan sillä tiedossa on navakkaa viinanhuurteista Tulta ja... Vittu! Vitsi! Mä koittaa kerran. Et! Perjantaina 13. päivä helmikuuta kannattaa Viikin Marjalalla olla varuillaan sillä tiedossa viinanhuuruista tuulta sekä kosteita öitä.
Perjantaina 13. helmikuuta kannattaa Viking Marjalla olla varuillaan, sillä tiedossa on viilanhuuruista navakkaa tuulta. Kosteet työ. Joo. Ja me ollaan nyt tässä erään luokan takana. Ja tässä on meidän medio vissiin silloin jotain nyt. Mitä sä näet? Mitä sä näet? Mitä? Kerro. Hänellä on siis kenties jonkinlainen transsi päällä. Hän ilmeisesti, onks tää niinku joku... Mitä tää hymy tarkoittaa? Tiedä.